5 pinnapulttia. Pinnapultti oli vissiin 7 euroa, mitä se oli. Ja mutterit 2 euroa, nuuta 5. Joo, nämä on melko paskat. Olisi tommonen Toyota Auris. Ja eturenkaan pinnapultit on aivan paskana. Koitetaan vaihtaa ne, katsotaan miten ne saadaan vaihdettua. Joo, tässä ei ole niinku kierteitä. Ei ollenkaan enää ja loputkin on aika huonoja. Ainakin mutterit. Eihän tuolla oo kierteitä. Nuissa oli hyvä. Otetaanpa tuo satula irti. Tää pitää ottaa kokonaisesti irti, eli 17. Miten se tuo alle? Kaksi 17 pulttia. Äkkiäköhän tästä. Tuollahan on nuo pinnapultit. Eli mitä pitäisi oikeastaan tulla tuolta poisko? Sitä vaan lyön mutterin kanssa ne ulos, niin ne pitäisi saada vaihdettua. Kokeilenpa semmoista. Oispa helppo. Mullahan ei pysy mutteri estä sääkö, tää on niin huono tämä. Kokeillaanko paakuttaa irti? Lähtisikö? Kato, se lähtee ihan ite. Oi vi. Eihän tämä ollut kiinni. Tuommoinen. Tällä ei paljon enää saa kiinni rengasta. Eli uusi sisään. Laitetaan prikkoja tänne väliin. Se on nyt poorilla, niin 3 rikkaa riittää. Otetaan väärinpäin tää mutteria. Siitä vähän hykäistä. No niin. Vetästäänpä se pooreille. Nyt on pohja. Hyvin meni. Siinä on uusi pultti. Ei muuta kuin seuraava. Lähteeköhän nämä yhtä helposti? Lähää. Eihän nämä ole kuin ottaa. Nyt voi kerrankin sanoa, että insinööri on ollut ajatusta mukana tässä hommassa. Kyllä Toyota on hyvä. Noin. Kyllä on kiinni. No niin, siinähän se helppo vaihtaa tuommoista pinnapultit, ainakin Toyota.